Och det här, hennes man, miehensä Timo Taylori on tuonut autosta yllätyksenä tänne Divan. Diva on siis 11-vuotias, jonka kanssa Anne on aikaisemmin kilpailut. Diva vissiin meni eläkkeelle tässä viime vuonna, mutta nytten Anne ja Diva tekevät tämän saman radan. Otetaan rimat on otettu pois. Vi har tagit bort ribborna. Vi har 11-åriga Diva tillsammans med Anne som alltså fyller 20 år idag eller någonting liknande. Och nu tycker jag vi ska heja fram dem genom hela banan. Annetaan heille kannustusta nyt läpi koko radan. Anne täyttää tänään siis vuosia. Hienosti Diva näkee esteet, vaikka niitä ei olekaan. Ja vielä loppusuoraan mennään. Nu har vi upploppet kvar. Loistavaa Diva. Hyvä Anne. Hei! Onneksi olkoon Anne. Stort grattis Anne. Ja siellä vähän janojuomaa miehisiä vielä suukko päälle.